No niin, ja tällä videolla esitellään näitä minun joulun alkoholijuomia ja muitakin, mitä on täksi jouluksi ostanut. Nyt varmaan eka esitellään, nyt ei ostettukaan mitään punaisia tölkkejä, vaan aitoa Sandels-kaljaa, vahvaa ja pehmeätä olutta. Se on varmaan yksi lempioluista. Kinkunpaistoa sitten ostettiin Cato Negroa, chileläistä punaviiniä 3 litraa. Toivottavasti se riittää tuohon, kun aletaan paistaa joulukinkkua. Sitten ostettiin tämmöistä Pailensin suolakaramelli kermalikööriä ja sitten vähän kavaa. Kavaa juodaan sitten italialaisen leipäpullon kanssa. Panettonea. Sitä on tullut opeteltu syömään ja se on niinku semmonen perinne herkku. Siinä on traivotkaa, mitä laitetaan sitten vaaleaan glögijuomaan. Vähän terästetään sitä ja sitten tähän perinteiseen punaiseen Marlinin glögiin. Sitten erikoisherkkunahan on, mitä ei saa mistään muualta kuin Rhodokselta. Ketkä ovat käyneet Rhodoksella, niin täällä on tämmöistä kahviuusoa. Tätä ostettiin Vävypoika kaupasta, Rhodoksen vanhasta kaupungista. Se on nyt ollut pari vuotta tuossa varastossa. Täytyy varmaan tänä jouluna se sitten korkata. Ei muuta kuin laittakaa sinne kommentteihin, että mitkä on teidän perinnejuomia jouluna. Kiitos ja moi! Sitten on vielä tämmönen Pink Brownin alkoholiton olut. Tämä on yksi parhaimmista alkoholittomista oluita, mitä mä oon maistanut. Tämä on aika halpa, 60 senttiä lildistä. Tämä on kyllä hyvä. Aukas tästä. Mites tää oikein aukeaa? Vähän salaattia aletaan. Oho, väärä levy tuolla. Vähän Torino makaronisalaattia. Tämmösiä värillisiä makaroneja. Nyt laitetaan kaikki. Siellä laitetaan sitten erilaisia mausteita, vähän chilikastiketta, vähän makeata soijaa, ketsuppia, sinappia, majoneesia, ranskakermaa, amerikkalaisia kurkkuja, vähän oreganoa ja ranskanperuna maustetta. Täällä makaronit kiehuu. Omenoita. Ai. Ja sitten jäähdytetyt makaronit tänne näin. No. Samoin hernemaissipaprikat, nämä pitää olla ihan kylmiä. Ei muuta kuin sinne niin. Vähän Sandelsia. Pilkotaan vähän maustekurkkuja. Tää voi laittaa suolakurkkujakin, mutta minun mielestä nämä makeat amerikkalaiset maustekurkut on parhaimpia. Ei muuta kuin salatin joukko.
No. Hieman omenoita. Tää vihreä omena. Ei muuta kuin omenat joukkoon. Sitten vähän kinkkua, voileipäkinkkua. Oman maun mukaan. Laitetaan nyt eka tommonen tosta. No. Ei muuta kuin sinne niin. Vähän sekoitellaan. Sitten ranskan kerma laitetaan. Noin. Ranskan kerma siksi, ettei tuu siitä niin raskasta. Sitten vähän majoneesia. Oman maun mukaan. Mutta reilusti. No. Sitten vähän mä tykkään laittaa tätä chili kastiketta. Tähän voi laittaa siratsaa vaikka. No, ei sitä tuu. Vähän antaa potkua, joo. Maustetaan siitä. Vähän sinappia. Vähän ketsuppia. Sitten tätä makeeta soijaa. Noin. Sitten vähän suolaa. Mä käytän nyt tässä ranskan peruna suolaa. Noin. Ja vähän jotain yrttiä voi laittaa itse. Laita oreganoa. Näiden kanssa kannattaa olla vähän varovainen. Ei paljon, mutta sopivasti. Laitetaan vähän vielä. No. Semmonen, ei muuta kuin sekoittelemaan. Semmonen salaatti syntyi. Jos haluaa laittaa lisää majoneesia itteen, tää on mun mielestä aika hyvä. Tarkastaa maku. Huomenahan tämä on vasta valmis, että tää pitää vähän paneutua, mennä aromit noihin makaroneihin ja kaikki tolleen, mutta semmoista. Sitten tehdään chilimajoneesi. Mutta kun sekoitetaan. Tällaista chilimajoneesia sitten tuli. Näkyykö siitä? Joo. Ai että. Siinä se nytten on. Päivän on sulanut. Katsotaan nyt, että onko tarpeeksi sulanut, mutta kohta se menee uuniin. Saatana. Pitch, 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 pitch. Valkea unelma. Oi. Sinne meni kinkku. Tam pam pam. Kaarina. Oi! Siellä poika paistuu. Perhana piippaa. We wish you a fucking Christmas. We wish you a fucking Christmas. We wish you a fucking Christmas.